Noin. Elikkä tämmöstä ympäristöä. Tänään ei ole ainakaan vastavalo ongelmana. Tässä vähän isompaa vai ei rupais sutti. Ainakaan niin paljon. Aha. Vähän semmoinen silmät kiinni tosta noin. Mutta se käy melkoinen pudotus molemmat puolet. Jos tänne Hämeenlinnaan nyt joku pyörän kanssa eksyy, niin voin kyllä suositella ihan tulee näitä maisemia ihastua. Kato, terve! Kato, moi! Tuttujakin näkee. Löysit tänne. Jaa. Hienoa. Hello ystävät. Taas mennään. Tänään ollaan Hämeenlinnassa. Kaunis entinen kotikaupunki ja matkassa on mukana Anssi. Ja kierrellään näitä Hämeenlinnan maastopyöräilyreittejä. Hello ystävät. Päivä 2. Hämeenlinna. Anssi seurana. Taas mennään. Eilen tuli päähänpistosta kokeiltua pieniä hienosäätöjä kameraa varten ja ei se nyt mennyt ihan maaliin. Niin kuin harvemmin menee, kun niitä rupeaa loppuhetkellä tekemään. Ei mitään. Tänään lähdettiin pikku palauttavalle ja nyt on kameran säädä kohdillaan. Katsotaan mitä tulee. Ei muuta kuin jatketaan polun päältä. Ja luulo pois. Joo. Löysä pois heti alkuun. Joo, hyvä. Ja tänään on siis säännösten mukaan 11 astetta puurosateita ja mutta poljetaan lämpimiksi, jos viileä alkaa tulla. Joo, mene vaan. Vasemmalle. Vois ton kuvata ton järvimaiseman tosta. Voidaan me siitä kuvaa ottaa. Joo. Tätä takas alla. Vai saaks siitä paremmin?
Ei. No, elikkä tämmöstä ympäristöä. Ja tänään ei ole ainakaan vastavalo ongelmana, että tosiaan olisi ehkä ajatuksen kanssa voinut sen eilisen säärynkin tehdä, mutta sitä se on, kun innoissaan lähtee painamaan. Välillä tulee sivuasumi. Ei muuta kuin jatketaan. Ihan kauheeta juunakkojumppaa ei viihty tänään. Voi olla vähän liuista. Joo. Meikin mitä eilen mentiin. Voi olla, että pito olisi aika nolla jo. Joo, ei välttämättä niitäkään, mitkä omaksi yllätykseksi pääsi. Niin nekin mäet, mitä pääsi omaksi yllätykseksi kiipeen jo heti, niin jäis varmaan tällä kertaa kiipeämään. Aika paljon sit kelistä jokin. Vasemmalta ohi. Joo. Ja jos Anne katsoo, nyt tätä on vaan vähän nopeutettu. Ja siihen kiveen.
Eikö se ole ihan hauska? Oli. Yleensä kun tänne tuon, niin jatkan tonne Panolaan. Joo. Olisiko tossa hyvä? Hyi. Onhan se. Sitten mennään Ahvenistolle. No nyt on mäkeä. Liian pieni vaihe. Anssi vaihto suuntaan. No sillä taas sepoistuksi. Huomaa, että se ei ole nukkunut kunnolla viime yönä. Tässä vähän isompaa vaihetta. Ei rupais suti. Ainakaan niin paljon. Aha. Vähän semmoinen silmät kiinni tosta noin. Kamera tangolle, niin tulee varmaan vähän nätimmin toi harjukin. Saas nähdä hyppyyttääkö nämä kivet ja juurekot. Paljonkin kuvaa nyt sitten. Ei oo kaikista vahvi. Tärinän suoratus taas pohja päällä. Ei mä ihan luonnottoman näköiseksi. No siitä. Kyllä se painaa eilinen jalka. Nyt on jopa satulla muistettu laskea. Eilenhän tuli kerran tangon yli. Ihan just sen takia, että kääntyi painopiste vähän turhan paljon eteen. Ei satula ylää. Kulttuurimaisema. Olihan se kun ohi mennä vilkas. No tossa käy melkoinen pudotus molemmin puolin. Niin on. Toivottavasti saa tuohon kamerallekin vähän. Mä en tiedä. Eiköhän siitä selvänsä. Tää on vähän siitä kiinni, että millä sitä katsoo. Niin. Miten sä oot jo täällä?
Anni sairaan nopea. Niin. Vai miten se meni? Mäessä sä olit vielä takana. Täällä on sellaisia madon silmiä, mistä pääsee aina paikasta toiseen helpommin. Niin, vähän niinku varjokarpis. Niin. Niin se on, Anssi, tuolla se on. Putkesta sisään ja toisesta ulos. Kyllä. Sillä on kyllä jylähän näköistä. No aina hyvä kommentoida, että kamera näyttää eteenpäin, että miltä näyttää muu. Pää kattoo ihan muualle. Niin. No siinä näkyy nyt järvimaisemaa. Otetaan siitä nyt hetken kuva. On siinä pudotusta. Toivottavasti värit on yhtä näppärät sitten, kun tekee video. Tänne näyttää tässä silmä. Senkin opettelu on taas työllä ollut. Ja jos tänne Hämeenlinnaan joku pyörän kanssa eksyy, niin voin kyllä suositella, ihan tulee näitä maisemia ihastele. Taas turhan pieni vaihe silmässä. Kohta runtasee varmaan. Eikä runtase. Se on kuossa. Tuurilla. On nätti. Kyllähän toikin vähän houkuttelis. En nyt taitaa tietää, mikä siinä olisi lopputulos. Olisiko juomatauko? Oisko? Pitikö sun ottaa kalusto esittely? Ei sen. Ei kai. Sä voit tietysti, jos sä haluat mannekiinina toimia, esitellä. No niin. En tiedä, katoitko tohon toiseen suuntaan, mitä sieltä näkyy. Just katoin, täytyy sinne pyörähtää tästä. Tuolta tultiin. Mutta se mitä oli tarkoitus vähän kuvata, niin siellä näkyy ihan kamera. Ja siellä on päivän sankari. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos. No nyt se pysyy. Haluatko mennä tosta alamäkeen? No mä just sitä kattelin kameran kanssa, että kyllä houkuttelis, mutta sen lopputuloksen tietää jo etukäteen. Niin, Pysytään täällä. Siellä on taas hyvä nousu. Ihan niinku täällä ei muuten olisi. Nee. Oi.
Hui! On korppi. Niin no, näkyiskös? Pikku nousu. Voi mennä. Haha, haha, haha. Vähän tossa nyppylässä. Joo. No niin. Varmistetaan nyt, että tää tulee sitten. Ei noussut. Tämmönen paikka. No siinä. Näkee kerraksi. Mietitään mitäs tosta nousis. Nouseeko? Sutiiko heti? Tuo vettä tuolla. Siihen jäi. Kato, terve. Kato, moi! Tuttujakin näkee. Löysit tänne. Aa, Hienoa. kyllä. Siitä sitten. Siitä.
Mähän menen polkemalla hetken matkaa. Okei. Vai tuuko mä tosta sivusta? Päät tulee tostakin. Ei oo niin jyrkkä. Siinä ois sutassu heti. No tätä kautta nousee. Kunnes sutasee tosta juurakasta. Mennäänkö me tosta? Vai mennäänkö me? Elikkä semmonen lyhyt palauttava tänään. Tämmöstä retkentekoa tällä kertaa. Tämmösiä höpinöitä. Kiitos kun oot jaksanut tänne asti taas katsella ja tervetuloa taas ensi kerralla mukaan. Ja jos tämmöiset mun näköiset retket kiinnostaa seurata jatkossakin, niin pistä ihmeessä Harri Retket-kanava YouTubesta tilaukseen. Eipä tässä sen ihmeempiä tällä kertaa, kun se on ensi kertaa ja se on morjens. Ei tää ainakaan vielä. Ei. Eteenpäin. Yeah. Yeah. Siitä ei kyllä piennimi enää paljon parane. Se on se syystä. Ja siinä on ilves, mikä tarkoittaa, että ollaan Hämeen Ilvesreitillä, niin kuin siinä lukee. Hoho, olipa hyvä. Jatketaan. Mennään. Hei ho, let's go. Ei vielä. Hei, sit en ollut menoskaan. Jos mä laitan puhelimen kuitenkin eka pois. Okay. Samallahan se olisi tossa toisella kädellä. Yhdellä jarrulla. Hei, no. Let's go. Oh niin. Onko se sama Nissani, mikä siellä menee kuin eilen? Onko? Onko? Niin. Ei kyllä oo. Ei kuulosta ainakaan. No, ei ollut Nissan. Ei ollut, ei. No, Oli mikä tästähän on. joku motoristi pääsee sitten hyvän linkin kautta sitten haukkumaan, että teettekö te ladatunnista. Jaa, ladatunnistat. Niin. Klassikko auto. Etenkin nappisilmä. Joo. Hei joku... Otetaan tosta jossain. Mikä tuo on? Italianori. Oli se 8. Ferrari. No eiks ne nyt ole Nissan ja Ferrari kuitenkin aika likitoisia? Niin. Kumpaakaan en ottais.